120. Vasen K pyöree ylös. 8 oikee K. 100. Oikee K pyöree. 100. Nyppy 2. Vasen K tiukka. 300. Voi vittu. Oikee helppo yli nypyn 8. Jarru. Vasen K alas. 7. Vasen helppo. 200. Jarru. Oikee K. Ja 7. Oikee helppo. 8. Vasen K tiukka ja oikee helppo. 6. Risteys vasen. Tilaa. 100. Oikee eri plus pitkä. 5. Oikee helppo. 150. Vasen helppo. 100. Vasen eri menee. 400. Nyppy keskeltä täys 6. Nyppy keskeltä täys 100. Ja oikee helppo pitkä kirraa lopussa. 200. Vasen tiukka risteys. Ahda. 250. Risteys vasen tiukka. Ja 140 paha rytky. Ennen kuin lähtee nousee tonne paha rytky. Tää on paha. 7. Oikee K. 170. Vasen eri. 450. Sitten on nyppy keskeltä. 150. Jarru oikee K. Jarru oikee K. 130. Vasen K. 6. Vasen K ahdas. 150. No, oikee eri. 120. Vasen K. Toistan vasen K. 120. Oi vittu raju. Joo. Oikee K pitkä. 130. Oikee helppo ja vasen helppo. 100. Oikee eri ja vasen K ylös. 180. Oikee eri plus 200. Vasen K lyhyt menee 100. Nyppy oikee helppo 100. Pitkä nyppy keskeltä 6. Oikee eri 3. Tuolta oikee 100. Oikee eri 5. Oikee K kirraa.
150, oikee eri, plus pitkä, 220. Vasen helppo, 100, nyppy keskeltä, 120, oikee K, pitkä, jatkuu vasen eri plus ja oikee helppo isolle. 151, oi vittu. 151, nyppy oikee eri plus, 200. Oikee eri plus, 350. Vasen eri ja oikee helppo, 5. Vasen eri pitkä. 200. Oikee K, mene, 6. Nyppy keskeltä, 120. Nyppy oikea laita, 5. Vasen helppo, 7. Nyppy keskeltä, 100. Jarru, risteys vasen. Nyppy keskeltä, 100. Jarru, risteys vasen. 5. Vasen eri plus. 8. Oikee helppo, 7. Vasen helppo, sillalle. 100, nyppy vasen laita, 280. Vasen eri plus, 220. Nyppy oikee eri, 220. Oikee eri plus, 120. Nyppy vasen laita. Toistan, nyppy vasen laita, 200. Nyppy keskeltä, 200. Vasen helppo pitkä, jarru, takapiikki oikee. Vasen helppo pitkä, jarru, takapiikki oikee. Ahdas, tiukka. 100. Vasen eri plus, 8. Oikee eri plus, 150. Oikee täys, 200. Oikee eri miinus, alas. 6, vasen K. Vasen K ylös. Mene, 7. Oikee eri plus, 6. Vasen K pyöree. Mene, 180. Oikee eri plus, mene, 200. Nyppy, vasen eri plus, 100. Vasen eri miinus ja oikee eri. 7. Oikee eri ja vasen K, 100. Nyppy, vasen eri, 4. Oikee helppo ja vasen K, tiukka. Oikee helppo ja vasen K, tiukka. 150. Oikee K, pyöree. 5. Nyppy keskeltä. Ai saat. 5 nyppy keskeltä, 8. Vasen helppo, 6. Oikee helppo ja vasen eri ja oikee eri plus, 4. Nyppy vasen laita, 100. Oikee helppo, maali, 4. Nyppy keskeltä ja vasen eri.